No niin, tervetuloa tänne Sipätkäpalle. Tällä kertaa olisikin vähän pikku suunnitelmien muutossa. Vien tähän meikaato tonne penkkiin säädettäväksi. Ja en tosiaan tässä kun muutama päivä tuosta edellisestä ratapäivästä aikaa, niin en ole kerennyt oikeastaan mitään tätä autolle. Niin toivotaan, että se ratapäivien Jeesus-patentti sillä pitää ja kaikki toimii miten toimii. Eli eikä se sen kummempaa, niin aitava tonne Dynolta Centerillä, katsotaan mitä se sanoo tämä vehje. Ja ensimmäisenä penkissä oli vuorossa ihan perus ajoalueen karttojen säätäminen. Mutta joo, tämä olisi ainakin uskomattoman tylsää katsottavaa ja tässä meni oikeastaan useampi tuntikin säätää ne kartat kohdalleen, niin hypätäpä sitten ihan noiden täyskaasuvetojen säätämiseen.
Joo, sieltä irtosi hyvin tehua, että ja oikeastaan yllätynkin miten paljon sitä irtosi, mutta tähän periaatteessa tuli, eli niin mitä se oli se teho? No se oli yli 500 heppaa niin pyöriltä, eli voisi vaikka periaatteessa pistää tonne 500 VHP-netin kultapossukerhoa hakemusta, mutta eivät varmasti hyväksy, kun täällä meikälläkin tämän keliluviiralta laittaneet meikäläisen Pimmerparty-videosta mitä helvettiä niitä oli. Toki voisi nyt vittullakseen pistää heille hakemuksen menemään sinne, mutta no ne on kumminkin semmoset henkselipaukuttelunumerot vaan, että mitä sitä otettiin, että pääasiassa nyt tässä ajettiin näitä autoja, mä itse varmaan se ahtopainnekäyrän säätelen sillä, että se olisi tuo vääntäkäyrä paljon tasaisempi ilman sitä piikkiä, niin tulee mukavampi auto ajaa tästä, että varmaan ne tehot on silloin siinä about 500 hepan tasolla, mitä ne olikin siinä aikaisemminkin, mutta toki laajemmalla alueella, mitä ne on ollut joskus aikaisemmin, ja tasainen vääntäkäyrä sen tarkoituksella, mutta johonkin 0,8 varmaan paineet siitä maksimiväännön kohdalla ja sitten nostaa 1,2 sinne kierrosten kohdalla, niin sen muotoinen tuo ahtopainikäyrä tehdä tuohon noin, mutta semmoista. Ja tosiaan vanos ei pelannut, ei saanut vanos päällä tai ei saanut kunnon tehokäyrä, jotta vanos päällä vanos pois päällä niin käyrät erikseen sieltä, että se on rikki tässä ollut jo vähän aikaa. Se ei jonkun takia palauta sieltä, kun otetaan kierroksilta tullaan alas, niin tässä kun kaasu pois ja mennään, niin se ei mene pois päältä se ollenkaan se vanos, vaikka sen pitäisi mennä niin en tiedä. Vasta sitten kun kaasun löysää, niin palautuu se vanos oikeaan asentoon, niin sen takia jos käyttää vanosta, niin se muuten pelaa ok, mutta tässä verossa niin yläpäästä puuttuu tehua sitten, niin otettiin sitten vanos kokonaan pois päältä omat käyrät sieltä, niin tässä melkein selvittää, että mikä siinä vanoksessa ja muuttaa se melkein sen portaattamaan PVM-säätöisen vanos tuosta seuraavaksi, että mikä siinä, mutta joo, tästä on hyvä jatkaa, että veikkaa, että seuraava video on vasta sitten Pimmerpartylla, mutta en tiedä, katsotaan.